Joo, viimeisen lomapäivän ratoksi nuhvihommaa. Eli tää jakopään Stefa, mistä tulee toi pumpun käyttöakseli ulos, niin sitähän mä jo aikanaan sanoin, että se vuotaa. Sitten se ei vuotanut. Ja nyt sitten niin kyllä se vuotaa, eli sieltä tulee öljyä ja se valuu täältä tätä saumaa pitkin tonne. Nyt kun silloin enempi ajeltu, niin siellä on aina noro tossa. Ja tossa olisi sinne uusi Stefa. Vaihdetaan se. Ja sitten toi pumppu, niin sehän silloin kunnostettiin, eli sinne tuli uudet laakerit, kartiorullaLaakerit molempiin päihin ja Stefa, ja se pitäisi olla sinänsä ihan ok, mutta sitähän ei ole koskaan säädetty. Sillain amatöörimenetelmällä, silloin kun se oli mulla verstaalla, niin pistin noihin lähtöihin silikoniletkun pätkät ja porakoneella pyöritin ja katsoin, että pinnat nousee suunnilleen tasan, mutta eihän se ole mikään oikea menetelmä, koska siellä ei ole sitä suuttimen vastapainetta, niin jos on väliä elementti, niin sehän ei tule esille siinä tilanteessa, kun se tyhjää vastaan sitä pumppaa. Eli nyt kun mä otan sen kuitenkin irti Stefan vaihtoa varten, niin käytetään se tuolla Jusapen verstaalla säädettävänä. Muutenhan sitä ei tarvitse korjata, mutta säädetään noi tasaisuudet ja sitten toi maksimisyötön määrä. Se nyt on ihan vaan säädetty sillain tuolta, että ei kauheasti savuta, mutta lähtee käymään, mutta ei sitä ole niin kuin mittarilla mitattu tietenkään, että paljonko sieltä tavaraa tulee, niin saa Jusape katsoa sen ja sitten noi syöttöjen tasaisuudet. Ja sitten tää ohjausvääntiö, niin tossa mulla olisi sinne nyt 10.9 luokitettu pultti, mutta mä en sitä nyt ala vaihtaa, koska nyt kun tää maalattiin sen remontin jälkeen, niin jos se eläisi, niin oishan tässä maalissa jonkinmoiset säröt. Mutta kun se ei ole elänyt yhtään. Eikö periaate ole se, että jos joku ei ole rikki, niin älä korjaa sitä. Ja sitten tässä kävi vielä sillä, että tämä on pikkusen liian pitkä. Tämä on 90 millinen, niin se olisi itse asiassa saanut olla 80. Niin mä hommaan siihen vielä lyhyemmän pultin. Taikka voisin tätäkin lyhentää, mutta kun tuo kierre tulee tuolta ikävästi läpi, niin se saisi olla 10 milliä lyhyempi, että se kierre päättyisi tonne sisälle ja sitten mutteri kiristäisi sen. Ja tää on tosiaan 10.9 pultti ja sitten tää on Fordin pyörän mutteri, joka silläkin on luokitus 10. On muuten vaikea löytää muttereita, jossa olisi 10 luokitus ja hieno kierre. Eli tää on 125, ei kun 1,5 nousulla kummalla. Tää, mutta kuitenkin se on niin kuin tiheämpi kuin tavallinen M12. Ja taitaa olla 1,5 milliä nousulla. Mutta löytyi siis Fordin pyöränpultti ja siitä sorvissa ajoin ton otsapinnan tasaiseksi tuosta kartiosta, niin se tapaa tonne ja sitten 10 milliä lyhyempi pultti, niin se on varmaan hyvä, mutta tosiaan kun se ei ole yhtään elänyt, niin mä en rupea sitä nyt vaihtaa, että jätetään se myöhäisempään ajankohtaan ja mä vähän seuraan sitä, mutta nyt sitten päivän agenda on toi pumpun irrotus ja Stefan vaihto. Nyt olisi koitettu ajoitusmerkit kieputella paikalleen. Näkyyköhän tästä mitään? Eli siellä on 28 astetta. En tiedä näkyykö se tässä kuvassa, mutta silmällä se nyt näkyy. Mutta on kyllä vaikea katsoa kun toi piikki on niin kaukana tuolta vauhtipyörästä. Ja se täytyisi osata tähdätä sillain, että silmät on
niin kuin vatupassissa tasan samalla tasolla kuin toi piikki. Jos sä katsot vähänkään yläviistosta tai alaviistosta, niin sehän heittää tuolla monta astetta. Mutta se on nyt niin hyvin tähdätty kuin osaa. Eli se on paikallaan ja täällä on merkit ihan kohdakkain. Eli ainakin näiden merkkien mukaan siinä olisi ruiskutushetki oikein. Eli nyt sen voi ottaa turvallisin mielin ton pumpun irti, niin nyt se pitäisi osua sitten takaisin samalle kohdalle. Niin, nyt siinä on kaikki irroteltu. Suutinputket, polttoaineputken käänsin tonne ylös, ettei sieltä kauheasti lorota ja vaijerit on irti ja kiinnityspuutit, että nythän se varmaan siitä sitten lähtee. No, nyt täytyy vaan hyvin suojata noin lähdöt, ettei sinne mene likaa ja suutinputkiin jotain muovipussia. Nyt vaan pikkusen kietteinen hölsky ja noihin mä pain jonkun muovipussi nippusiteellä kiinni, ettei sinne mene pölyä, kun se jää siihen nyt kuitenkin useammaksi viikoksi avonaisena. Sitten seuraavaksi Stefa-hommaa tosta ihmettelemään. Pannaan paussille vähäksi. Se nyt ei ihan käsin ollut siitä innokas lähtee, mutta kun sattuu olemaan tuonne pieni ulosvetäjä, niin koitetaan sillä. Tuleeko enemmän tuhoa vai mitä, mutta kokeillaan. No, se oli väärä avaus. Taitaa liikkuu. Ja liikkuukin, tulee ihan oikeasta paikasta. Jes, se tuli ihan ehjänä. Näkee missä asennossa se on ollut, kun on maalattu ja toiselta puolen maalaantunut, mutta se nyt ei ole suurin murhe. Joo, sitä olisi varmaan vähän syytä ensin putsata ja sitten nämä laipanpultit pois ja sitten katsoa, että löytyykö se Stefa sieltä alta. Sitä tuskin tuosta ulkokautta pääsee vaihtaa, mutta tutkitaan vähän se. Joo, kyllä se on auki otettava, kun tässä näkyy vaan metalli tässä ja vaikuttaisi, että se on yhtä puuta tämän kanssa. Eli se Stefa on siellä sisäpuolella. Kiilan mä otin siitä jo pois, eli nyt nämä laipanpultit irti ja
Sitten katsotaan mitä kaikkea muuta sieltä putoo. Toivottavasti ei hammaspyöriä. No, siinä yhdessä on muka erikokoinen kanta. Ei se olekaan erikokoinen kanta, kun se jotenkin hakkaantuu. Ei se messi. Linkkiavain menee. Noin. Sitten se pitäisi jollain saada siitä nätisti irti. Ei viittis tänne lyödä, kun sitten lähtee maalit. Täytyy vähän miettiä hyviä konsteja. Katsotaan, jos näistä reijistä saisi tuurnalla varovasti nitkutettua. Ja se pikkusen elää. Pikkusen elää, mutta ei uskalla niin lujaa. Ja se on varmaan lyötävä tuonne tauttaa väliin alapuolelta. No hetihän se lähti. Mä sen tuurnan nyt laittaa. Ei, tuurnalla se ei lähde, mutta taltalla liikkuu heti. Ei muuta kuin lisää taltta.
Siellä se on Stefa tuolla välissä ja siinä on laakeria. Ei ole pahasti. Pieni ura siinä on tuossa Stefa-urassa, mutta ei paha. Nyt sitten tätä putsailee ja miettii, että miten se Stefan saa tuolta pois. Tää on omituinen Stefa. Mä en ole tämmöstä ennen nähnyt, mutta tänne sisäänpäin se täytyy purkautua. Tää on varmaan tämä peltilevy on sitä alkuperäistä Stefoa ja niin on tämäkin peltilevy. Eli tää on semmonen Stefa, että siinä se on niinku puristettu 2 peltilevyn väliin. Ja tuolla on se huuli, joka on ihan lasikova. Eli kyllä se varmaan täältä päin täytyy lyödä, koska tää uusi Stefa on isompi kuin toi reikä, mutta tonne se menisi. Eli kyllä se täytyy tää koko paketti lähteä tänne päin. Niin se oli kun mä epäilinkin. Se on tämmönen peltien väliin painettu paketti ja sen mä painoin tuolta sopivalla hylsyllä ruuvipenkin välissä ulos. Sitten ei muuta kuin uusi Stefa paikalleen ja tiivistettähän täällä ei ollut ollenkaan. Se oli vaan jollain silikoonilla liimattu kiinni. Että katon löytyykö tuolta tiivistesarjasta tiiviste. Jos ei löydy, niin mä teen siihen tiivisteen ja sitten vähän tiiviste lakkaa väliin ja lyödään takaisin nippuun. Nyt se olisi valmiina meneen kasaan päin. Siellä on uusi Stefa, uusi tiiviste, ei löytynyt valmista, tein paperista ja 5923 tiiviste lakkaa. Ja nyt ei muuta kuin vaseliinin kanssa takaisin paikalleen. Ja katsotaan osuisiko ruuvit kohdalleen. Niin yhtä ruuvia olisi pitänyt varmaan vähän viilailla kantaa, mutta se nyt jäi. Laitetaan kiintoavoimella. Taikka tuolla lenkkiavoimella, siinähän se lähtikin.
ei kai niitä hampaat irvestä tarvii vääntää. Purkaessa säälin niitä maaleja, mutta maalithan siitä nyt lähtee kuitenkin. Täytyy sitten myöhemmin paikkailla. Joo, mutta nyt siihen voisi laittaa sitten ton paikalleen ton sen couplingin ja enempää hän ei sitten pysty tekemään. Se saa jäädä siihen nyt sitten talvehtimaan, tai ei nyt ihan talvehtiin, mutta odottaa seuraavaa reissua mökille. Couplingi on paikallaan ja polttoaineputket on suojattu. Niin toi syöttöputki kuin suutinputket, ettei sinne nyt ainakaan hyttyset mene, eikä ampiaiset talvipesää tekemään. Ja siinä on pumppu valmiina. Noi lähdöt on suojattu tossa ja tämän ilmausputken mä otan vielä pois, ettei se taivu kuljetuksessa, mutta muuten se on niin kuin kuljetuskunnossa ja valmiina lähteen pajalle, että eiköhän tämän projektin videot ollut tässä, vaikka ei tästä nyt tule kuin yksi video. Jatkamme aiheen merkeissä sitten, kun saadaan toi pumppu sieltä Jusapen testipenkistä takaisin. Morjens!